Moikka vaan kaikille! Tänään olisi luvassa video ja meidän aiheena on Pietro testaa Momio. Ja jo kirjaa tähän kuvaan. Ja joo. Nyt tästä tuli heti mun YouTube. Käydään tähän. Taidettu. Noin. Hop. Ja no, mennään vaan videoon. Meille tuli yksi viesti vielä. Otetaan tähänkin hyvin naama. Okei, no mennään suoraan tähän videoon, kun näitä viestejä tulee niin paljon. Okei. Ei liity, koska no. Mä oon kyllä kerran tehnyt tähän tyypin, mutta mä en ole pelannut sillä. Ihan tämmönen perusuiskiu. Voisin tehdä silleen, että mä teen tän tyypin valmiiksi ja sit mä kuvaan, kun tää on valmis. Mä tein nyt tän mun tyypin. Joo. En mä tiedä sopiiks nää yhtään tälle. Joo. Mitä? Okei. Joku on varmaan vallannut mun nimen. Joo, arvasin. Laitetaan tähän 3H:ta. Mietin. Oho, sit ei saa näkyä tässä. Oottakaa, mä keksin eka mun soosana. Ja mä just menin siitä tilanteesta. Minä olen firmoja napautan. Firmoja! Siis sua. Haloo, mä en saa täältä. Mä niinku napautan näitä. Apua. Apua. Yes. Sain vihdoin. Olen valikkokin. Klikkaa minua liikkuaksesi Momiossa. Okei. Puhuva valikko. Halo. Noniin. Klikkaa minua, vien sinut kauppaan. Tää mun hiiri on vähän outo. Tämä on kauppa. Saat 2000 vaatteiden ostoon. Jee. Mikä näyttää kivalta? Okei. Onks nää timantteja? Näitä 2000. Okei, no en mä tiedä. Mikä on kiva? Onks täällä hiuksia? Mitä on? No juu, on täällä hiuksia, mutta nää maksaa niin paljon nää hiukset. Ja mulla on vaan timantteja. En halua ostaa näitä. Momotin sinua. Okei, no
Onko siellä jotain kivaa paitaa esim? No, no ei, miksi tätä ei voi liikuttaa? Minä sanon, että nämä on aika rumia paitoja, mistä mä en tykkää. Onko siellä mitään housuja? Ja voisi laittaa. Kaikki housut on niin rumia. Ei pohalla. Tämä on tämmöiset huulet. 300, myös niinku 2000, okei. Okay. Onko tämä jotain kivaa mekkua? En tiedä. Näitä värejä ei voi vaihtaa. Ostaa vain Momia Plus tämä. Tämän voi ostaa vain, jos omistaa Momia Plusan. En mä halua Momia Plusaa. Ei mulla ole yhtään tämmöstä. En voi ostaa. Ai se on hienon näköinen. Joo. Niin. Ei täällä ole sukkahousuja. No ei vaan sama. Ostetaan nää. 900. Meillä olisi ollut 2000. Kiva. Meillä on vielä 1100. 1100. Mä en osaa hoitaa tätä. Näin valikkoon. Tätä näin. No, miten mä teen edes tässä, kun tää on vähän tylsää. Tämä on animotarha. Animot asuvat täällä. Okei. Nyt pois. Lomatin sinua. Mitä se tarkoittaa? Nyt voit chatata tämän Momian kanssa. Taitettaisi olla 2. Aha. Klikkaa koreaniset palkintosi. Kiva. Momot avasit sen jo. Täältä ei ole kolme. Momo. Te molemmat saatte pisteiden avulla päästä. Ja Momo. Miten mä voin? Momo. Häh? What? Niinku. No, okei. Okay. Good. Mitä nää kaikki on? Jee. Okei. Okay. Miten tämän pystyy hyväksyä? Onko kamera? Ollaan. Ei oo ne kamereita. Kuka tää on? Tää, millä mä lomautin. Okei. Okay. Jos te haluatte jatkoa, niin tilatkaa kanavaa.
ja tykätkää videosta, mut nähdään ensi videossa, moi moi!